Hellurei. Ollaan 11. päivä 5. 2019 ja kävin tuossa paikallisessa huoltoasemassa kaasupulloa vaihtamassa ja kyllä täytyy sanoa, että kyllä oli niin nostalgiset fiilikset kyllä siellä, kun siellä oli jukeboksi, levyautomaatti. Itse olen oman nuoruuteni tietyn ajan niin Töysän baaris tai Töysän ravintolas viettänyt osa aikaa siellä. Siellä aina kun käytiin pyöräilemässä kautta mopoilisin, käytiin vähän siellä soittelees musiikkia maksamaan. Se aina jonkun marka tai jonkun penni, en muista mitä ne maksusta ne biisit. Kyllä niitä muutaman piti aina välillä soittaa. Mahtavat fiilikset tuli kyllä, niin nostalgiset fiilikset, että kun se on se, vaikka se on vaan iso CD-soiti, johon on kaiuttimet ja siinä kun seisoo siinä jukeboksin ääressä ja vaihtelee niitä levyn kansia ja katselet mitä biisejä siellä on ja niin mistä kun sieltä lähtee soimaan joku Creedence Clearwater Revivalin joku biisi tai Hurrikaanisi jotenkin Tallahassi Lassi tai jotenkin muuta nostalgista mitä on ollut siellä niihin aikoihin, niin onhan se kyllä hienoa, että käykää ihmeessä tsekkaas tuurihuoltoasemalla. Entinen Onnenliekki, niin tsekkaa se jukeboksi. Tällä hetkellä ainakin oli, että se oli ilmaiseksi asiakkaiden käytöstä. Ei nyt mitään maksa, vaikka käyt sieltä vähän napuloimassa sitä biisejä. Mutta niin oli kyllä niin nostalgian fiilikset tuli, että kyllä niin kuin tämä päivä niin parani 150% kyllä heti heittämällä fiiliksen, kun sain muistella tuollaisia nostalgisia fiiliksiä jäädä siihen paikalle ja vähän odottelee ja kuuntelee sitä, kuinka se hakee sen levyn sieltä järjestelmästä ja laittaa sen paikalle ja aloittaa soimaan sitä oikeasta biisistä. Olihan se hienoa, mahtava juttu. Siitä kyllä Vesalle kyllä iso kiitokset. Se on kyllä hieno hankinta. Mahtavaa.